Anteeksi, että mulle ei alkanut äänen mullasta. Ei se vaan siis. Siis se toinen äijä. Vai? Kuka oli äsken, joka pääsi sut tähän puhumaan? Niin, ihan sama, niin tuutteko se siihen vaageriin? Onko se mies vai nainen? Tuutteko se siihen vaageriin? Siis oot se naaras vai uras vai mikä emo? Anteeksi, että te haukuitte mun pikkuveli. Mä en voi sille mitään, mut se on siis aika paljon. Siis onko se sun pikkuveli, vittu? Siis onko se sun pikkuveli, äijä? Mä oon 8 ja mun pikkuveli on 6. Okei, kuuntele, on se voice changer helvetti nyt oikeesti, että nolotitte sua. Mitä? Niinku, mä puhun normaalisti. Okei, mulla ei oo mitään, mä täytän 9 kahden kuukauden päästä, mä lupaan. Okei, et se toinen äijä. Se on 6, se on mun pikkuveli. Mä oon tuoda mun äiti tähän puhumaan, että se on ei tarvitse! Mä en halua puhua kenenkään mutsille. Mä voin tuoda, jos et sä usko. Tuut sä nyt sen vaageri. Kyllä mennään vaageri. Noniin. Tää kaveri ei tee mitä mutsille käynyt. Mä oon sit Suomen paras controller player, joka on kohti 9. Vanno sun mutsille. Mä vanno oikeesti, sä tuut ottaa niin iso L. Siis aika isoja sanoja sit. Aika isoja sanoja. GG's on rahat, se on mennyt jo. Jätkä oikees, mä voitan sut, mä en pelleile. Mä paskon sun päälle, broidi. Siis tässä pelissä. GR sulle! GR. Mut se on sitä Eitsi tai toinen? Ei ku, se on se serkku, se on paskapäivä. Okay.